verkosto on hirveän helposti sellainen helppo ratkaisu. Et kun pitäisi tehdä jotain yhdessä tai kehittää jotain uutta, niin sanotaan, että perustetaan tähän verkosto. Ja sitten jotenkin kuvitellaan, että se toimii sinällään. Et ilmoitetaan jossain, että tulkaa verkostoon, ja sitten kukaan ei kannattele tai fasilitoi tai tee sille mitään. Se verkoston näkeminen helppona ratkaisuna hankaliin ongelmiin tai tekemiseen ei tarvitse ongelmia olla, niin se on musta se isoin, mistä ei puhuta. Ja verkostotyö, niiden kannattelu, niiden fasilitointi on ihan oma substanssiosaamisensa, johtamisosaamisensa, tekemisosaamisensa. Ja se on musta sellainen, mistä pitäisi puhua. Mitkä on ne verkostojen kannattelun periaatteet ja mihin se sopii ja mitä sitten pitää olla valmis tekemään ja kannattelemaan, jos sitä lähtee tekemään ja pitkäjänteisesti. Miksi yhteistyö joskus epäonnistuu? Ihmiset haluaa olla hyviä ja ihmiset on hyviä niin kuin tutkitusti. Meillä on hyviä motiiveja. Miksi se epäonnistuu, niin ne on niitä käytännön rutiineja. Me ei jotenkin välttämättä aina tulla ajatelleeksi, että miten me heti reagoidaan asioihin. Me voitaisiin reagoida vähän pehmeämmin, hitaammin ja vähän niin kuin ottaa rauhassa. Ja sitten tämmöiset pienet rutiinit. Että se, miten me niin kuin lähdetään liikkeelle, että hei, sä haluat hyvää. Hei, sä osaat paljon asioita. Tai jos sä kyseenalaistat ja tuut vähän eri tavalla kuin mä odotan ja mulle tulee epämukava olo, niin, ja se saattaa haitata yhteistyötä, niin voinko mä niin kuin lähteä olettamaan heti, että hei, nyt tämä pieni epämukavuus voikin olla hyvä asia. Siis tämmöisiä niin pieniä rutiineita, miten me reagoidaan asioihin, niin ehkä niissä tulee ne epäonnistumiset sitten useasti. Mikä oivallus on muuttanut tapaasi tehdä yhteistyötä? Isoin oivallus oli varmaan, tai se kiteytyi silloin, kun mä kävin työyhteisökonsulttivalmennusta 2 vuotta, semmoista pitkää koulutusta. Ja siellä yksi mun arvostama työyhteisökonsultti sanoi, että valmistaudu hyvin ja mieti etukäteen, mutta sitten mene tilanteeseen aivot ja sydän auki. Ja silloin se mahdollistaa sen, että mä aidosti kuuntelen sitä toista ihmistä, enkä valmistaudu siihen omaan sanomiseeni, että mulla on seuraava repliikki jo valmis. Vaan mä kuuntelen ja sitten vasta mä reagoin, jos mulla on reagoitavaa. Mä voin myös olla hiljaa tai mä voin sanoa, että en tiedä tai olipas hienosti sanottu tai mitä vaan. Mutta se on ollut varmaan se suurin oivallus, että me usein ollaan semmoisissa keskusteluissa, missä me tavallaan haetaan jo seuraavaa argumenttia vähän niin kuin, että se olisi neuvottelu, mutta ei vaan se on vuorovaikutusta. Mitä tapahtuu, kun kukaan ei omista ongelmaa, mutta kaikki omistavat osan ratkaisusta? Tämä on kyllä haastavaa, kun me halutaan olla toisaalta, me ei haluta olla vello ongelmissa, me halutaan yhteisiä ratkaisuja lähteä hakemaan, niin mä ehkä kääntäisin jopa niin tämän vielä kielen, niin pitäisikö lähteä niin ongelmista tai ratkaisusta, vai entäs jos me lähdettäisikin miettimään sitä yhteistä tulevaisuutta, lähdettäisiin miettimään sitä kautta sitä, että mikä on se meidän jokaisen omat halu, mitä me halutaan, mikä meidän visio, mutta tahtotila siellä tulevaisuudessa on, niin ei oltaisi niin ratkaisukeskeisiä edes, vaan niin unelmakeskeisiä. Ja sitä kautta voisi löytyä semmoista, että me alettaisiin kuunnella toisiaan. Ratkaisuihinkin mennään vähän niin kuin liian nopeasti. Me voitaisiin vähän rauhoittua ja miettiä vähän sitä laajempaa kuvaa yhdessä, niin se voisi ratkoa tätä tietynlaista muna- ja kana-ongelmaa, että ongelmat, ratkaisut, vähän kauemmas katse yhdessä. Moni huomaa, että luottamus ei synny verkostoissa itsestään. Miten sitä voi rakentaa käytännön arjessa? Luottamus syntyy vain ihmisten välille. Ja ihmisten välille se syntyy sillä, että me kohdataan. Me ollaan oikeasti valmiita ja halukkaita kuuntelemaan ja yhdessä käymään sitä määrittelevää keskustelua, että minkä äärellä tässä nyt ollaan. Se on musta se kaikkein tärkein arkinen asia, mikä verkostojen rakentamisessa on. Ja sitä kautta se luottamus voi lähteä syntymään pikkuhiljaa. Ja sitten totta kai siinä toiminnassa, että ihmiset voi luottaa, että tämä tekee sitä, mitä oli ajatus tehdä, ja mä saan tuoda mun panoksen, mä saan tuoda sitä just sen verran, kun mulla on mahdollista. Ja sitten, että me mennään yhdessä johonkin sen tyyppiseen suuntaan, mitä on ajateltu. Mutta ei niin, että se verkosto jotenkin kahlitsee minut ja multa halutaan siellä vaan joku tietty pieni juttu. Se on toisenlaista työtä, mutta se ei ole verkostotyötä ja se ei rakenna luottamusta. Mitkä olisi mun 5 vinkkiä yhteistyöhön? Mä ajattelin, että se ensimmäinen juttu olisi lähti siitä, että me ymmärrettäisiin, että suhteet on tärkeää rakentaa kuntoon ennen kuin mennään niihin asioihin. Eli suhteet ensin, asiat sitten. Ja ne asiatkin pitää saada toki kuntoon, mutta mietittäisiin aina, joka hetki, vaikka on kuinka kiire, miten me varmistetaan ne suhteet.
Sitten toinen juttu on se, että me mietitään, no mikä on se suhteiden kokonaisuus, eli mitä kaikkea siellä on. Niin mun vinkki on, että piirrä se verkosto ja piirtäkää yhdessä se verkosto. Ketä siihen kuuluu, mitä kukin tuoja saa siitä verkostosta. Sitten kun meillä on ymmärretty, että suhteet ensin verkosto mukana, niin sitten mietitään ne toimintatavat ennen tavoitteita. Toimintatavat, että miten me saadaan niin kuin kaikki mukaan, miten me rakennetaan luottamusta, avoimuutta, miten me tehdään päätöksiä. Eli toimintatavoista yhteinen ajatus, miten me toimitaan hyvin ja laadukkaasti. Sitten niiden toimintatapojen kautta me voidaan neljäntenä löytää ne tavoitteet. Nekin on tärkeää asettaa. Mieluummin unelmien kautta kuin liikaa ongelmakeskeisesti. Ja sitten 5. Kun me ollaan nämä askeleet otettu, niin mä ajattelin, että sitten pitäisi pysähtyä miettimään, reflektoimaan, arvioimaan, mihin me päästiin, mitä me saavutettiin. Ja sen kautta nämä kaikki muut voi muuttaa taas ja lähteä uudistamaan.